Lämpimä venkki. Tää on Toma Minkin kanssa Kaija. Tunnistat, kuka tää oli? En tiedä. Ei ollut kova pyska. No niin. No niin, Kaija, mä kysyn sinut pari asiaa. Miten syntyi ajatus tästä elokuvasta? Miten tää lähti liikkeelle? No, tää on aika pitkä tarina. Äänen kuningas. Mulla on kyllä ääntä, jos mikki ei toimi. No niin. Haloo! Joo, tää on ollut pitkä tie. Tää alkoi noin 3 vuotta sitten. Mua lähestyttiin pyynnöllä elokuvasta ja sitten mä otin Asko Kalloseen yhteyttä ja sanoin, että mitäs mä nyt teen. Ja Asko sanoi, että me mennään nyt semmoiseen osoitteeseen, mistä tulee hyvä elokuva. Ja siinä tapauksessa otin yhteyttä sitten Rimboon. Ja siitä tämä koko tarina, pelottava, tunteikas tarina alkoi. Kyllä, ja sitten itse asiassa sen jälkeen keitin käsikirjoittaja ja sitten Ilona Ahti esitteli Ilonan ja Kaijan toiselle ja niillä tykkäs. Ja sitten tuli kurmaava, hieno, mä oon painikottaa Selma Vilhusta, niin pyysi Selmaa mukaan ja sitten on Selma mukana ja Paula Vesala on tässä dramaturgi. Ja näin me käytiin kaikki nämä päätekijät, kävi aina Kaijan luona juttelemassa ja Kaija sitten antoi hyväksynnän näille ihmisille. Ja tosiaan 3 vuotta sitten tämä lähti liikkeelle ja nyt ollaan tässä. Ja mitäs mä muuta kysyn? Sanoin. Onko sulla joku yllättänyt tässä leffateossa? No, mä oon etuoikeutettu, että olen nähnyt, miten käsikirjoitus siirtyy valkokankaalle. Toki etäällä, hyvin etäällä, ja olen toki antanut elokuvan tekijöille rauhan. En ole ollut kuvauspaikallakaan, te olette olleet. Olin vähän kateellinen teille, kun te saitte olla siellä. Siellä oli varmaan aika moni jotenkin kaipaili sun läsnäoloa. Mä haaveilin varmaan, että olisikohan se Kaija siellä. Ei ollut. No Selma voisi kysyä sellaisen, että mikä sun fiiliset oli? Itse asiassa me oltiin molemmat siinä, kun Kaija tuli katsoa eka kertaa leffaa. Niin mä luulen, että se on vähän jännitti. Se oli yksi jännittävimmistä 2-tuntisista mun elämäni aikana, kun Kaija tuli katsomaan ensimmäisen kerran sitä leikkausversiota. Olikohan se elokuuta, kun elettiin siinä kohtaa. Siis mä olin aivan kauhusta jäykkänä. Mä asetuin istumaan, katsoimme sen samassa tilassa yhtä aikaa. Siinä oli myös leikkaaja Toni Tikkanen paikalla ja oli Rimbo ja Kaija ja muutama muukin ihminen. Mä asetuin siinä salissa silleen, että mä en nähnyt ketään muita. Mä olin niin edempänä kuin kukaan muu ja mä en varmaan hiemahtanutkaan sen koko näytöksen aikana. Ja sitten kauhuissani käännyin katsomaan sitten, kun se oli päättynyt se elokuva. Mutta Kaijalla oli jotenkin aivan innostunut ilme ja sitten jotenkin elämä palasi takaisin mun kehoon, sitten kun pystyin taas hengittämään. Se oli hurjaa. Me istuin taas Kaijan takana ja mä katsoin jokaisen eleen ja narasin sen, että mitäkö se tosta tietää. Mutta mites toi sun mielestä Kaija, haluaisin jatkaa tosta? No mä sanon, että mä huomasin, että mä tarkkailtiin. Että kun kyynel vierähti, niin mä ajattelin, että nyt ne katsoo näin ja välillä naurahinkin, että mä tiesin, että te jännitätte ja se oli mulle tosi jännittävää kanssa, että mähän tulin katsomaan palaa niin kuin omasta elämästäni ja olen niin antanut ohjat muille, että he tekevät sen, niin se on todella pelottava hetki. Ja mä olin myös erittäin onnellinen ja huojentunut sitten, kun mä näin tämän elokuvan, tai mä näin sen ensimmäisen version, niin mun tipahti huoli saman tien. Ja mä tunnistin, että näinhän tämä meni. Tämä pohjavire on juuri sellainen kuin se oli. Okei, siinä on ohjaajan ja tuottajan ja näyttelijöiden omat painotukset. Se on hieman erilainen kuin oikea elämä, mutta se on todella, siinä on paljon totta ja pohjavire on juuri sellainen kuin se onkin. Eli se elokuva on omalla tavallaan täysin totta, vaikka se on fiktiivinen. Ja
siis katsottiin täältä Solarpytyn pienessä katselutilassa, että se on mikään tällainen iso sali, vaan hyvin intiimi pieni tila. Siinä jokainen rappatus kuuluu ja näkyy. Mites Kaija, kun sä oot nähnyt tämän pari kertaa ainakin, niin miten sun mielestä Oona selviytyy Kaija Kokkolana tai Kaija Koona tai molempina? Siis Oona Airola on aivan loistava superkaija siinä, että mä ihan ihastuin, mä ajattelin, että jos Kaija K olisi tollanen, niin mä dikkaisin siitä aivan kauan. Entäs Jari Vilman, Markku Impiönen? No, hän oli niin Markku Impiö, että mä ihan alkoi pelottamaan. Mutta menenkö hänen kanssaan juttelemaan menneistä vai ei? Mitä sä Selma haluaisit, että mitä ihmisille jäi mieleen tässä leffassa ja mikä tämä elokuva sanomaan? Kyllä mä ajattelen, että tämä kertoo siitä, kuinka aika erityinen nainen löytää oman voimansa. Ja mä ajattelen, että vaikka kerrotaan erityisestä naisesta, niin samalla myös tavallisesta naisesta. Jotenkin ajattelen, että on semmoinen tarina, että jokainen voi tämän nähtyään niin kuin ajatella, että mä voisin olla toi tyyppi, joka kans löytää sen oman voimansa, mikä se sitten onkaan. Tämän tarinan naisella se liittyy musiikkiin ja laulamiseen, se voima. Koska Mä haluan sanoa senkin, Selma on niin myös todella taidokkaasti saanut tähän elokuvaan semmoisen inhimillisen oikean elämän. Että siinä myös katsotaan sitä todellista kotielämääkin, mitä siellä on taustalla. Ja tämä antaa ehkä niinku semmoisen boostin ihmisille, että kun näkee sen naisen, joka pelkää ihmisiä, ei uskalla mennä uusiin tilanteisiin, pelkää kaikkea, niin miten tämä nainen sitten loppupeleissä nouseekin stadionin lavalle. Että se on niinku mahdotonta, mutta tämä elokuva antaa niinku siivet mahdollisuuksille. Että me kaikki tajutaan, että meissä asuu ainutlaatuinen ihminen, me kaivetaan se esiin. Jotain asioita tämä ihminen tekee hyvin, jos sen antaa vaan mennä ja uskaltaa mennä pelkoja kohti. Tämä on todella voimauttava minusta niin rakkaustarina, mutta myös selviytymistarina. Ja Selma on loihtunut jotain todella niin koskettavaa, että mulla ei ole nenäliivä sen takia mukaan, mua nyt itkettänyt. Mutta kuitenkin, tämä on todella koskettava elokuva. Kiitos Selma, kiitos uunituoreet allekirjoitukset, että eivät ole esiajalta, eikä 800-luvulta, vaan on ihan juuri kirjoitettu, että mulla on ranne kipeänä. Ja näin, mutta ihanaa, että olette täällä. Mä kiitän vielä kaikkia, että olette paikalla ja olette auttanut. Ja tämä on ollut huikea retki ja toivottavasti te hyppäätte sekä avaatte sydämenne tälle elokuvalle ja kerrotte sitten muillekin, että mitä ajatuksia se teissä herätti. Kiitän teitä kaikkia. Tänään on 13 tunnin päivä. Gaalaa. Pukulukia. Että huomenta vaan.